No mikä, laita vaan teroksi, mikä biisi, linkka vaan siihen. Vaan permiti. Better be good. Better be good. Mitä? Serveriä Suomi-RP:stä luodaan. Julkissivut, tubettajat, ne päiväkorista tuodaan. Hurrau, ha, hei, mistä miedoimmat läpät saadaan? Sillä niin me tehdään Suomi-RP:stä antihauskaa. Hävitetään Pentti ja muutkin imbesillit. Kunnan taloneessa taas valvoo superadminit, halleluja. Hei, huutaan olla toleranssi. Missähän se mega oli kun pomo pyöri? Jep. RP:n yllä liehuu taantumuksen viiri. Moderaattoreilla luodaan pelon ilmapiiri. Hurau, ha, ei holhoava ylläpito. Admin jailin. Kuka tän laulaa? Miksi kaikki tuntee adminin nimeltä Arttu Motskari? Voisko joku mennä ja antaa sen poskelle litsarin? Halleluja. Hei, ota Jasseri, mitä kuuluu? Hei, se sut kiinni nappaa ja sanoo sulle hei, hei. Rikkaimmilla pelaajilla valtavasti pyrkkaa. Ne on varmaan nuollut Jarkko Peräjoen. Halleluja. On tänään tullu. Supemari tai vaikka sitten Alfa Romeo. Oro JJ. Oha tää hyvä. Ja loppukesän meikäläinen venailee banaanejaan. Kun mä lähtin takas laitan servun palamaan. Halleluja. Hei, koko Suomi RP sekaisin. Ne ihmettelee, miksi mä edes sain bännin. Servun maahanmuuttopolitiikka kusee omaan nilkkaan. Jos kaiken maailman pakolaiset saa laittaa suoraan linnaan. Halra huppa, hei, puhun vahan hono soomi. Ne antaa mulle pampo, vaikka vasta spawnasin. Kun hyvinvointiserveriä Suomi-RP:stä luodaan. Julkissivut, tubettajat, ne päiväkodista tuodaan. Hurau, ha, tää on aina striimi alussoimaa. Mitä? Kato. Kato kuka sanoo Twitteriin. Oli hyvä. Oli hyvä biisi. Olis kiva tietää kuka vittu ton esittää. Niinku for real.